Moro, tervetuloa kanavalleni. Nyt on joulukuun 2. päivä ja tässä joulukalenteriluukussa maistetaan Boodin pehmeä piparitaateli. Eli piparin makuisia taateleita tai piparilla maustettuja taateleita. Tämän näköisiä. On ihan hyvän makuisia ja pipari maistuu ihan sopivasti. Ja jos taateleita tykkää, niin kyllä näistäkin voi tykätä. Tai varmaan tykkää, jos taateleita tykkää. Hyvin voin suositella. Jos tykkää taateleita, niin voi ostaa tai kannattaa ostaa. Arvosana 3/5. Kyllä näitä ehkä voi toistenkin ostaa. Jos et ole vielä tilaaja, voit tilata kanavan. Nähdään seuraavalla videolla. Kiitos kun katsoit videon. Se on moro.